varas. Kävin kirjastossa, luin ja lähdin ulos. Kävin akatemiassa, kuuntelin ja poistuin takaovesta. Otin hyvän hyväksi, otin oman omaksi. Oppiarvoja kaipaamatta sain lukea, mitä halusin ja kuunnella ja varastin, eikä akatemia eikä kirjasto jäänyt hyvää saalistani vajaammaksi. Lähdin kulkemaan ja katsoin kadulta ikkunoiden takaa, miten ihmiset söivät ja joivat, ja heidän suullaan kyllikseni join ja söin. Hankin sillä tavoin toimeentuloni. Tämän viekkaan neuvon varastin suuttomilta jumalilta. Menin siitä metsiin, kuulin palokärjen ja kirkaisin niin, että palokärki lensi olkapäälleni. Ja menin kukkatarhaan ja katsoin kauan ruusua, jonka aika kasvattaa ja tappaa, ja täytettyä paratiisilintua. Ja näiden kauneuden varastin. Ja luin mustikoita, mansikoita ja parisin ikävän ja itkin. Huusin ääneen kauneuden kipua ja yhden kesäillan kuuntelin punarinnan laulua. Ja otin siltä laulun. Varastin sen. Tein siitä sydämeni ja otin yhden hetken ja tein sen ikuisesti omakseni.